kautta, niin se määrä me onnistutaan suunnilleen kotouttamaan. Mutta nyt on pakko kysyä tässä, kun sanoit, että voidaan vaikuttaa kyllä hallitsemalla turvapaikanhakijoiden määrään. Kyllä. Niin minä olen ymmärtänyt, että tämä on ihan YK:n ja Suomen ratifioima niin lausuma, että kaikilla on hakea, oikeus hakea ja hakemukset pitää käsitellä yksilöllisesti. Ja tästä niin, eikö tämä ole ristiriidassa silloin? Ei todellakaan, eikö? Koska on sinisilmästä kuvitella, että me ei voida siihen vaikuttaa. Totta kai me voidaan vaikuttaa esimerkiksi tämmöisillä vetovoimatekijöillä. Mikä on vetovoimatekijä? No esimerkiksi se, että minkälaisia taloudellisia kompensaatioita me annetaan turvapaikanhakijoille, kuinka pitkään meidän prosessit kestää. Me voidaan vaikuttaa siihen, minkälaiset meidän perheenyhdistämiskäytännöt on, onko ne lepsumpia tai anteliaampia. Niitähän tai on tiukennettu perheenyhdistämiskäytäntöjä. Kyllä. Niin, onko se hyvä sinusta? No, jos sä sanot, me ei voida vaikuttaa, niin esimerkiksi perheenyhdistämiskäytäntöjen tiukentamisen jälkeen vähemmän on perheenyhdistämishakemuksia. Eli mun pointti on se, että meidän pitäisi Suomeen pyrkiä siihen, että se määrä, mikä meille tulee tämän humanitaarisen maahanmuuton piirissä ihmisiä, niin se määrä on sellainen, että me pystytään näille ihmisille antamaan hyvän elämän edellytykset Suomessa. Okay. Koska ajatus siitä, että me ei tähän pyrittäisi, vaan me pyrittäisi siihen, että tai sallittaisi tai oltaisi passiivisia, että miten paljon vaan tulee turvapaikanhakijoita ja jätetään heidät heitteille. Ei kai se voi olla kenenkään etu. Ei näiden maahanmuuttajien etu, ei suomalaisen yhteiskunnan etu. Mm. No niin, nyt haluan kysyä tästä perheiden yhdistämisestä ensinnäkin. Tähän ensinnäkin, että kun ei, turvapaikan hakijoihin ei sinällään siihen määrään, kuinka paljon heitä hakee ja mistä ei voi vaikuttaa. Totta kai koska, voi vaikuttaa näille vetovoimatekijöille. Koska se on heidän niin kuin kansainvälisissä sopimuksissa heille annettu ihmisoikeus. Kyllä. Totta kai Suomi voi tehdä sitten omia linjauksia, miten heitä kohdellaan täällä. Ja itse asiassa Suomi on Pohjoismaiden tiukin. Eli meille ei ole kauhean helppo päästä. Et meillä on kohtuullisen pieni pakolaiskiintiö verrattuna muihin Pohjoismaihin. Meillä on hirveän vähän turvapaikkahakemuksia verrattuna muihin Pohjoismaihin. No, ja meillä on hirveän tiukat. Siis jos me puhutaan näistä ihmisistä, jotka on siis Suomen maahanmuuttajien vähemmistö, niin turvapaikanhakijat ovat tosiaan pakenemassa vainoa tai poliittista vainoa tai aseellista selkkausta tai muuta alueeltaan. Heille on niin kuin ihmisoikeussyistä kansainvälinen yhteisö tällaisen oikeuden antanut. Kun taas puhutaan pakolaisista, niin he taas sitten ovat YK:n pakolaisjärjestön haastattelemia, myös suomalaisia haastattelee heitä, kun ne heitä valitaan hyvin tiukasti haastatteluja, että varmistetaan se, että he on juuri niitä ihmisiä, jotka todella tarvitsevat. Nyt mennään tähän kotouttamiseen takaisin, mutta haluatko kommentoida kyllä, tähän? Kyllä, jos sen verran sanoa, että asioihin voidaan vaikuttaa ja voidaan tehdä paljonkin, mutta se, mitä Suomi on tehnyt systemaattisesti, on yrittänyt vaikuttaa väärällä tavalla. Ja mitä me täällä tarkoitan, on sitä, että on pyritty koko ajan kiristämään. Ja viime vuonna Suomeen haki tai sai myönteisen oleskuvan 1600 henkilöä. Se on hirveän vähän. Eli koko ajan ollaan yritetty kiristää, kun taas pitäisi nimenomaan vaikuttaa sillä tavalla, että niin kuin Benki tuossa vähän sivuttikin, että ne ihmiset, että mun mielestä se määrä ei ole mikään ongelma. Me voidaan ottaa tämän ihan niin paljon ihmisiä kuin me halutaan. Mutta Ben sanoi, että ne jää heitteille. Suomalainen yhteiskunta ei pysty kuulemma hoitamaan enempää kuin tämä määrä, mikä nyt heille annetaan. Vaan mä sanoin, että jos tämä määrä on meille täysin samantekevä, niin kuvitellaanko, että meidän kotouttamisresurssit venyy, että jos meillä esimerkiksi tänä vuonna on ollut noin 3000 turvapaikanhakijaa ja meillä vaikka 2-3 vuoden päästä se nelinkertaistuu, kuten kävi vuodesta 2007 vuoteen 2009, niin eihän meidän kotouttamisvoimavarat samalla tavalla nelinkertaistu 2 vuodessa. Eli mun pointti on se, että se määrä, joka Suomeen tulee turvapaikanhakijoita. Meidän pitää pyrkiä vaikuttamaan, että se määrä on suunnilleen se, joille pystytään tarjoamaan hyvän elämän edellytykset Suomessa, eli kotouttamaan. Me varmaan puhutaan samasta aiheesta, mutta Benki yrittää kyllä väärällä tavalla tuoda tätä asiaa esille. Okay. Se pointti pitää olla niin, että se määrä ei saa olla mikään ongelma, vaan se pointti täytyy olla siinä, että ne ihmiset, ketä me otetaan tänne Suomeen, niin kuin äsken sanoit hyvin, niin meidän pitää pyrkiä siihen, että he saavat laadukkaita palveluja. Jos me päästään siihen, niin se määrä ei ole mikään ongelma silloin. Tällä hetkellä se ydinongelma on se, että tänne tulee hyvin vähän ihmisiä, ja silti ne palvelut eivät ole laadukkaita, mitä he saavat. Ja faktahan on tällä hetkellä se, että itse asiassa melkein joka vuosi näitä hakemuksia, turvapaikkahakemuksia on ollut se 3000. Noi poikkeus. Tässä on. Vuodesta 2007 vuoteen 2009 turvapaikanhakijoiden määrä nelinkertaistui 1500 vuodessa 6000 vuodessa. Nyt 2-3 vuotta on menty noin 3000. Turvapaikkahakemuksia 2007 1505, 2008 4035.
5928, nelinkertaistu. Joka johtui Bulgariasta ja Romaniasta. Se oli ainoa poikkeusvuosi. Nelinkertaistu kahdessa vuodessa. Joo. Suoraan maailmalla eikö pysty siihen vaikuttaa, kuinka paljon Bulgariasta tulee turvapaikanhakijoita? Miksi ei niitä enää tule? Niitä ei käsitelty edes. Siksi, että me pystyttiin vaikuttaa siihen, kuinka paljon niitä tulee. Ben Zyskowicz, me olemme todella vaikutettu paljon siihen. Nimittäin faktahan on se, että Ruotsiin tulee vuosittain yli 43 000 hakemusta. Ja Suomeen tulee vaan tämä 3 000. Suomalaisten poliitikkojen asia on hoitaa Suomen asioita. Kyllä. Ruotsalaisten poliitikkojen asia on hoitaa Ruotsin asioita. Eikö se kerro juuri tästä? Ja äsken sä annoit ymmärtää, että kun turvapaikan hakeminen on ihmisoikeus, me ei voida vaikuttaa siihen, mikä määrä meille tulee turvapaikanhakijoita. Sen jälkeen sä tilastoista osoitit, että me voitiin vaikuttaa siihen, että Euroopasta tulleet turvapaikanhakijoiden määrä. Niin, me pystyttiin vaikuttaa siihen. EU sisältä. Eli pystyttiin vaikuttaa. Ben Zyskowicz, meillä on tyypillistä sulle ja mulle ruveta joskus jankkaamaan, ja nyt me ei ruveta tätä asiaa todellakaan tässä. Sä itse todistit, että me pystyttiin vaikuttaa. Sen asiaa jankkaamaan. Sanoin vain äsken sen, että turvapaikkaa hakijoita, jos on ja niitä hakee, niitä ei voi sillä tavalla rajata, että jos heille kriteerien mukaan kuuluu myöntää turvapaikkaa. Jos joku Suomeen tulee ja siis hakee turvapaikkaa, niin se pitää käsitellä YK:n sopimusta ja muun mukaan. Kyse on siitä, kuinka paljon Suomeen tulee ihmisiä, jotka hakee turvapaikkaa, ja siihen me voidaan omalla politiikallamme vaikuttaa, siis kuten sä todistit näiden eurooppalaisten osalta. Kyllä, me olemme kaikki ymmärtäneet. Ben Zyskowiczin viesti on tullut hyvin selväksi, että tehdään Suomesta mahdollisimman epähoukuttava maa, että tämä ei ole niin kiinnostava maa turvapaikanhakijoille. Ja pyritään meidän politiikalla siihen, että tänne tulee suunnilleen se määrä turvapaikanhakijoita, joille me pystytään tarjoamaan hyvän elämän edellytykset Suomessa. Eikö tämä ole hyvä tavoite? Minä haluan antaa Olli Immoselle puheenvuoron ja palauttaa teidät tähän kotouttamiskeskusteluun, mistä me äsken lähdettiin keskustelemaan, missä tuossa insertissäkin tuli viestiä, että sitten kotoutuu, jos syö salmiakkia. Mutta sä olet tehnyt ihan konkreettisen ehdotuksen kotouttamista koskien. Juuri äsken kirjoitit Uuden Suomen blogissasi näin, että Suomen kansalaisuuden omaavien maahanmuuttajien suhteen olisi syytä harkita sosiaalitukien ankaraa leikkausta tahallisen työhaluttomuuden tapauksissa. Näin kirjoitit. Niin nyt haluaisin kysyä sinulta, että miten nämä tahalliset työhaluttomat viraiset poimii Suomen kansalaisten keskuudesta, kun kirjoitit, että Suomen kansalaisuuden omaavat maahanmuuttajat, niin heitä pitäisi rankaista tällä tavalla, että leikataan ankarasti sosiaalitukia. Eli tarkoitan tällä lähinnä toisen polven maahanmuuttajia. Ehkä tilastoinnissa olisi parantamisen varaa, että nämä henkilöt pystytään sieltä hyvin paikantamaan. Mutta olen todella sitä mieltä, että Suomessa tulisi siirtyä tästä nykyisestä maahanmuuttajia passivoivasta kotouttamiskäytännöstä. Haluatko, että meidän viranomaiset rikkois lakia erottelemalla kaikki ne, he ovat siis Suomen kansalaisia, niin kuin sanoit, että Suomen viranomaiset rikkois lakia erottelemalla esimerkiksi eri etnisiä ryhmiä rekistereihinsä, vaikka he ovat Suomen kansalaisia? No kyllä viittaan tällä kaikkiin ongelmatapauksiin sekä kantaväestöön että maahanmuuttajataustaisiin henkilöihin. Vaikka äsken sanoit, että Suomen kansalaisuuden omaavat maahanmuuttajat. Niin. Näin kirjoitit. Kyllä. No, tiedätkö esimerkiksi tällaista lakia kuin syrjinnän kieltävä laki? Mitä se sanoo? Tiedät? No, mahdollistaisiko tämä laki silloin tällaisen? Mitä juuri ehdotat? Että sekä kantaväestön että... Ei, kun sä sanoit, että Suomen kansalaisuuden omaavat maahanmuuttajat, että heidät pitäisi rekisteröidä. Niin, puhun tässä kyseisessä kirjoituksessa nimenomaan maahanmuutosta ja maahanmuuttajista. Niin, Suomen kansalaisuuden omaavista maahanmuuttajista, kyllä. Suora sitä. Maahanmuuttajataustaisista henkilöistä. Niin, osallisiko laki tällaisen, että heidät eroteltaisiin johonkin rekisteriin? Sitä en tiedä. Taipuuko siihen? No, Ben Zyskowicz tietää. Hän on pitkällinen kansanedustaja. No, me kaikki tiedetään, että syrjintä esimerkiksi etnisen taustan perusteella työhönotossa niin on lainvastaista ja näin pitää olla. Mutta silti sitä tehdään. Positiivista syrjintää. Lakeja rikotaan ja positiivinen syrjintä. Mutta ei ainakaan kannata yllyttää rikkomaan lakeja. Erikoiskohtelu on tietysti eri asia kuin mistä nyt puhuttiin. Mutta mun mielestä olisi oleellista puhua kotouttamista, mistä sanoit, että ruvetaan puhumaan. Ja se on niin kuin kaiken A ja O, eli että me onnistutaan Suomeen tuleville maahanmuuttajille tarjoamaan hyvät elämänedellytykset. No mitä se tarkoittaa? Suomen kielen oppimista. Se tarkoittaa sitä, että he saa sellaista valmentavaa opetusta, että he pärjää suomalaisissa kouluissa, peruskoulussa, ammatillisissa kouluissa. Ja ihan niin kuin sanoit, niin meidän kotouttamislainsäädäntö ja politiikka on hyvin nuorta. Ja niin kuin sanoit myös, niin siinä on menty parempaan suuntaan ja siinä pitää mennä parempaan suuntaan, jotta he, jotka tänne tulevat, saavat täällä ammatin.
pystyvät itsensä elättämään työnteolla, syntyy niitä positiivisia esimerkkejä eikä negatiivisia, mihin Hussein tuossa viittasi. Ja tämä on tärkeää. Tietysti jos ajatellaan näitä ongelmia, mitä Ruotsissa on, niin varmasti myös esimerkiksi asuntopolitiikka on tärkeää. Mä asun itse Lassilassa ja mä asun omistusasunnossa. Meidän naapurissa on kaupungin vuokratalo, missä asuu esimerkiksi maahanmuuttaja. En mä usko, että siellä lähiössä kovin helposti syttyy tällaisia ongelmia. Mutta jos me asuntopolitiikan ja sen epäonnistumisen kautta joudutaan tilanteeseen, jossa meillä on lähiöitä, jossa valtaosa on maahanmuuttajia tai muuten hyvin vähäosaisia ihmisiä, niin totta kai riski tällaisista ongelmista on suurempi. Tässä Olli Immonen puhui ikään kuin tällaisista sanktioista, niin oletko sinä, Ben, sanktioiden mies? Kannattaisitko jonkinlaisia sanktioita? Mille asialle? Sille, että esimerkiksi jos maahanmuuttajat eivät halua lähteä opiskelemaan tai töihin. No, mä kannatan kaiken kaikkiaan sitä, että kaikkien Suomessa pitää pyrkiä työntekoon ja opiskeluun ja itsensä kehittämiseen. Mutta kannatanko minkälaisia sanktioita? Enkä mä nyt tässä ole sanktioita tarjoamassa. Mä oon itse asiassa tarjoamassa sitä, josta puhuttiin eilen muuten tässä samassa studiossa, että maahanmuuttajanuorille ja muillekin nuorille on tärkeää päästä työn syrjään kiinni. Ja sen takia mä en ymmärrä, että Arhinmäki ja Urpilainen esimerkiksi eilen ja eduskunnassa tänään myös Ihalainen vastustaa sellaista ajatusta, että syntyisi sellaisia työpaikkoja, joihin nämä maahanmuuttajanuoret helpommin pääsisi. Palkka on pienempi, mutta sosiaaliturva tulee siihen päälle, koska eikö se ole tämän nuoren kannalta parempi, että hän tekee jotain työtä, kuin että hän on kokonaan työttömänä. Eikö se ole parempi hänen elämänhallinnan kannalta, tulevan työllistymisen kannalta ja tietysti myös yhteiskunnan kannalta, että asianomainen vastaa itse edes osaksi toimeentulostaan ja loppu tulee sitten veronmaksajien tukena? Tämä keskustelu on vähän hämmentävä sekava siinä mielessä, että siinäkin mielessä. Kyllä, että puhutaanko me kotouttamisesta vai puhutaanko me niistä nuorista tai niistä maahanmuuttajista, jotka ovat syntyneet Suomessa. Jos me puhutaan niistä, jotka ovat syntyneet Suomessa, niin silloin kotouttaminen voidaan heidän tapauksessa heittää roskiksi niin. Ja puhua siitä, että millä tavalla me voidaan tukea heidän perheitä sekä näiden nuorten koulunkäyntiä ja maahanmuuttajien nuorten esimerkiksi peruskoulun. Peruskoulussa he pärjäävät loistavasti, mutta se ongelma tulee siinä, että peruskoulun jälkeen, kun täytyy valita se ammattikoulu tai lukio, niin siinä he putoavat. Eli meidän täytyy lähteä liikkeelle siitä, että voisiko opinto-ohjausta hieman eri tavalla järjestää, voisivatko saada erilaista palvelua, voitaisiko perheitä tukea ja millä tavalla. Ja heillä on ihan samoja ongelmia kuin suomalaisilla nuorilla. Mm. No mikä sinun mielestä olisi se tärkein tapa tukea? No, tässä on aika montakin asiaa, mitä täytyy ottaa huomioon. Ensinnäkin perheitä pitää tukea sillä tavalla, että enemmän perhetyötä. Siihen tarvitaan työntekijöitä ja siihen tarvitaan myös osaavia työntekijöitä. Ja se on sellainen juttu, mitkä tarvitsevat jopa suomalaiset nuoretkin. Ja toinen on sitten koulutusjärjestelmällä pitää olla myöskin sellainen, että se tukee erilaisia nuoria. Et nyt se on valitettavaa, että yhä useampi suomalainen nuorikin putoaa koulusta. Ja pitää tutkia, että minkä takia näin on käymässä. Tässä tietysti pitää miettiä, että minkä takia me ylipäätään otamme Suomeen vastaan sellaisia maahanmuuttajia, joilla ei ole halua tai kykyä integroitua suomalaiseen yhteiskuntaan. Miten mitataan ihmisen halu tai kyky integroitua? Nyt puhutaan ihmisten ominaisuuksista. Nyt puhutaan ihmisistä, joka on syntynyt Suomessa. Okay. Hyvä. Nyt tämä on siinä mielessä hyvä esimerkki, kun sanoit, miksi otetaan sellaisia ihmisiä, jotka eivät haluaisi integroitua Suomeen, niin kuin sanoit. Niin esimerkiksi ajatellaan nyt Syyrian tilannetta tällä hetkellä. Me tiedetään kaikki, siellä on ihan järkyttävä tilanne. 1,5 miljoonaa syyrialaista on paennut sinne pakolaisleireille. Suomikin on valmistautunut tähän. Niin katsotaan itse asiassa, mikä tilanne siellä on ja mitä Suomen sisäministeri sanoo.